Tervetuloa puolestani myös ja tota, no, niin toivotaan, että tästä tulee ajanmukaisesti niin, niin hyvä yhteistilaisuus ja meillä on tälle kaikilla varmaan paljon odotuksia. Muutama sana ihan alkuun, että NCC, ketä me ollaan ja mitä me tehdään, eli Pohjoismainen rakennusyhtiö 5 miljardin ää, liikevaihdolla ja henkilöstöä 14 500 Pohjoismaissa. Me toimitaan tosi monella alueella ja tämä, jos ajatellaan näitä alueita nyt, niin, niin tässä näkee hyvin, että oikeastaan kaikilla segmenteillä tämmöinen yhteistyö ja yhdessä tekeminen tulee vahvasti esille. Ihan ensimmäisenä, mä haluaisin nostaa tärkeän asian tähän päivään, ja on tämä kestävä kehitys. Jos ajatellaan nyt tätä, tätä aikaa, missä me eletään, niin... niin Meillä on paljon, paljon muutoksia ja oikeastaan ilmasto, ilmastonmuutos on sellainen iso juttu, mikä kohtelee meitä kaikkia. Ja jos mä mietin että tätä kestävää kehitystä, niin se on aika paljon tuonut asioita eri kulmista. Ja aina kun ollaan murroskohdissa, niin pitää tehdä paljon asioita yhdessä. Pitää innovoida yhdessä, hakea erilaisia perspektiivejä ja sitä kautta, sitä kautta tällainen rakennetaan yhdessä teema sopii erinomaisesti siihen, että millä me kokonaisvaltaisesti tällä toimialalla pystytään rakentamaan kestävää yhteiskuntaa. Se, että, että yksi toimija ajaa asiaa, se ei oikeastaan riitä mihinkään, vaan että pystytään hakemaan monista kulmista, hakemaan niitä kehyksiä ja toimintamalleja, asioita, riippuvuussuhteita, pystytään mittaamaan, että tehdäänkö me oikeita asioita, katsotaan riittävän laajasti kestävän kehityksen hankkeita, ei ainoastaan, ei ainoastaan yhden rakennuksen osalta tai yhden hankkeen osalta, vaan katsotaan, millä tavalla tämä vaikuttaa tähän meidän koko rakennettuun ympäristöön. Se, että, että tuota, tänäänkin päivän aiheesta niin, niin aika moni ää, on, on kestävän kehityksen asialla. Ja mä myös odotan ja toivon, että tästä, tästä näissä paneelikeskustelussakin niin sivutaan, että millä tavalla pidetään huolta, kun tehdään asioita yhdessä, että, että tämä meidän kestävä kehityksen agenda tulee aina riittävästi esillä. Ja sitten kun puhutaan tästä rakennetaan yhdessä, niin itse on kokemusta muiltakin toimialoita, kuin rakentamisen alalta, ja, ja tota noin, niin aika monilla aloilla puhutaan tämmöisestä ekosysteemiajattelusta. Ja ekosysteemiajattelussa on aika pitkälle lähdetään siitä, että löydetään, löydetään niin kuin yhdessä äh, vahvasti kaikille hyvä rooli, ja haastetaan toisiamme positiivisessa mielessä sillä tavalla, että koko toimiala menee eteenpäin. Ja mä ehkä toivoisinkin, että tämän, tämän päivän Teemoissa, niin pystyttäisiin ajattelemaan viemään eteenpäin tätä ekosysteemiajattelua ajattelua myös tässä rakentamisen kokonaisuudessa sillä tavalla, että millä, miten, miten uusia ideoita tuodaan esille, millä tavalla niitä voidaan yhteistoiminnallisesti käsitellä ja miten niitä viedään käytäntöön. Tällainen, tällainen tapa ajatella ja, ja, ja nähdä, nähdä monesta kulmasta näitä asioita, niin niin toivon, että, että siellä sitten myös kysymyksiä tulee tämän, tämän suhteen, että millä tavalla, missä ollaan nähty haasteita ja missä asioissa voitaisiin mennä eteenpäin. Että näillä sanoilla haluaisin toivottaa kaikki tervetuloa tähän Nordic City Making Dayhin sillä tavalla, että katsotaan, että millä tavalla me rakennetaan kestävää yhteiskuntaa yhdessä. Rakennetaan sitä yhdessä. Kiitos.